Huomenta, se on Nova Hitler-video täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä toivon, että teidän päivä on lähtenyt käyntiin hyvin. Ja tänään mä oon puhun mun reaktiovideoista, eli periaatteessa siitä, että onks mä Hitler, joka käy vittu KKK-tapaamisissa joka keskiviikko, haluu, että muiden kanavat kuolee ja periaatteessa haluu, että kaikki muut saa syövän. Tänään mä aion puhua siitä, että minkä takia mä teen niitä. Teeks mä niitä sen takia, että mä haluan tuhoa joku kanavan? Teeks mä niitä sen takia, että mä haluan paskaa joku toisen videolle? Teeks mä niitä viihdyttämistä varten? Eli tää video on ehkä pikkusen vakavampi, mut ei niin vakava, että mä pistän jotain surullista musiikkia taustalle. Itken täällä ja sanon periaatteessa, että kaikki mihin mä kosken muuttuu peltipurkeiksi. Auttakaa mua, mä oon paha ihminen, mä oon Hitler. Mä aion puhua mun reaktiovideoista ja käydä läpi eri pointteja. Ja periaatteessa erilaisia väärinkäsityksiä. Ja vaikka tää video on vähän vakavampi, mä toivon, että tykkäätte. Jos tää video on hyvä, pistäkää vaan ne peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tämän päivän videosta, liittyy automaattisesti Illuminatiin. Mä oon siellä, ja mä oon ollut siellä 24 vuotta, vaikka mä oon vasta 16, joten miettikää sitä. Ihan paras paikka. Meillä on tapaaminen metsässä tänään kello 12.00. Ja muistakaa tietenkin tuoda teidän kuminyrkit mukaan, okei? Koska tänään meillä on sota. Tänään me soditaan runescape-nörttejä vastaan. Meillä on tänään sota elämästä ja kuolemasta, joten kannattaa tulla. Ja ei, mut mä oikeesti toivon, että tykkäätte. Ja mä toivon, että mä saan selvennettyä näitä joitain asioita täällä videolla, ettei tulisi niin paljon väärinkäsityksiä. Ja joo, mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli ensimmäinen juttu, mistä mä haluan puhua, on se, että onks tää jätkä paha? Onks tää jätkä ihan helvetin sairas ihminen? Onks tää jätkä niinku tehnyt jotain tosi pahaa? Okei, anteeks, väärä kuva. Mä pyydän anteeks, okei. Mä pistin väärän kuvan, älkää tappako mua. Mä en oikeesti Hitler. Ja joo, koitetaan uusiksi. Eli yleensä, kun mä teen näitä mun pikku reaktiovideoita, niin suurin osa, luojan kiitos, tietää sen, että mä teen niitä viihdyttämistä varten ja läpällä. Et mulla ei ole mitään vihaista henkilöä kohtaa, kenen video mä oon reagoinut, tai mitä tällaista. Mut sit on taas joitain tyyppejä, jotka periaatteessa ajattelee silleen, että okei, Nova ei tykkää tästä tyypistä, se reagoi sen videoon, eli Nova vihaa sitä. Joten mä menen sen tyypin videoon, jätän disliken ja vihakommentin. Tai jotain tällaista, niin kun menen kommentoimaan, että se kanava on paska tai tapa itsestä tai kaikkea tällaista. Ja mun on pakko selventää, että kun mä teen näitä reaktiovideoita, mun tarkoituksena ei ole näyttää kellekään, että hei, tää henkilö, mä haluan, että se kuolee. Mä vihaan tätä henkilöä yli kaiken, mä toivon, että se saa syövän. Niiden reaktiovideoiden tarkoituksena ei ole se, että mä otan jonkun videon YouTubesta ja on vaan silleen, että okei, tää on paska video, mä vihaan tätä ihmistä yli kaiken. Ja sen jälkeen, kun mä oon reagoinut sen tyypin videoon, mä uppaan sen YouTubeen ja on vaan silleen, että okei, toivotaan, että tää tyyppi saa ainakin tän verran dislikei, tän verran tappouhkauskommentteja. Esimerkiksi, jos mä reagoin vaikka Matti Vanhasen videoon, ja siinä videossa Matti Vanhanen avaa pullon sen perseellä, okei? Se avaa kokispullon sen perseellä, ja mä sanon siihen väliin, että okei, Matti Vanhanen, mitä helvettiä, jos näytät tähän siltä, että sä nautit tosta. Ja kun mä sanon tolleen mun videolla, niin se tarkoituksena ei ole saada jengiä menee sen kanavalle ja periaatteessa kommentoimaan sen videon, että hei Matti Vanhanen, sä näytät siltä, että sä tykkäät panna vähän kokispulloa, mikä sua vaivaa? Tapa itse, mä dislikeen sun joka videon. Vaan siis mun tarkoituksena on heittää joku mauton läppä siihen väliin ja se mauttoman läpän tarkoituksena on viihdyttää teitä. Eli se tarkoituksena ei ole antaa semmoista kuvaa teille, että mä tykkään tämän henkilön videoista, käykää jättää dislike, käykää kommentoimassa paskaa tämän videoihin. Mä haluan oikeesti vaan viihdyttää teitä, eikä mä haluu mitään heittiä kenenkään kanavaa kohtaan, vaan sen takia, että mä teen läpällä jonkun reaktiovideon. Eli niin kuin jotkut teistä tietää, mä uppasin eilen videon YouTubeen, ja sen nimi oli Hullut nörtit, kiusaavat pikkupoikaa, ja se oli reaktiovideo, ja siinä videossa mä reagoin tähän yhteen lyhytelokuvaan, jonka nimi on Matias. Ja about tunti sen jälkeen, kun mä olin upannut tämän mun pikku video YouTubeen, niin mä olin saanut paljon tykkäyksiä, mä olin saanut paljon positiivista palautetta, mut samalla kävi nää kaksi juttua. Eli se lyhytelokuva kertoi siitä, että siinä on poika, jota kiusattiin. Ja se lyhytelokuvan pointtina oli se, että mitä voi pahimmassa tapauksessa käydä, jos jotain tyyppiä kiusataan. Ja
että se lyhyt elokuva pointti on se, että kiusaaminen on väärin. Kun mä luin mun kommentteja, mä näin muutama kommentti siellä, missä jengi oli silleen, että hei Nova, et sä voi tehdä tällaista videoa, missä reagoit tähän lyhyt elokuvaan, joka kertoo kiusaamisesta. Että niinku, tää on mauton video, tässä ei ole mitään järkeä, sua ei ole näköjään ikin kiusattu, kai sä tajut, että on väärin, miksi sä kannustat kiusaamista, miksi sä käyt vitun KKK-tapaamisissa, onks kiusaaminen susta niinku hyvä asia, mitä sä teet? Sä periaatteessa vedit housut alas ja paskaisit sen pointin päälle, no vaan, kannustat sä kiusaamista, oot sä kiusaaja, onks Hitler sulle jotain sukua? Ja mä luin näitä kommentteja, mä olin vaan silleen, että mitä? Niinku, missä vitun vaiheessa mä sanoin mun videolla, että hei, kiusaaminen, se on hyvästä. Muistakaa aina kiusaa muita. Hitler oli hyvä tyyppi, vaikka se tappoi vitusti ihmisiä. Mä oon muuten rasisti, ja kaiken lisäksi mulla on pieni muna. Okei, no ton pieni muna jutun mä sanoin mun videossa, mut niinku, mä en sanonut missään vaiheessa, että hei, kiusatkaa muita. Mä pistin mun videon kuvaukseen tekstin, niinku jokaisen mun reaktiovideoon, ja mä periaatteessa sanoisin tekstissä, että hei, tää video on tehty 100% läpällä viihdyttämistä varten. Mä en vihaa sitä henkilöä, kenen video mä reagoin. Mä en vihaa sitä henkilöä, ketä on siinä videossa. Eikä mä vihaa sitä henkilöä, ketä on upannut sen videon. Ja mä sanoin sen mun videon lopussakin kaiken lisäksi. Ja mä teen siitä niin itsestään selvää, että kun mä teen reaktiovideoita, ne on tehty läpällä. Mä sanoin kirjaimellisesti mun viime videossa, että yksi nainen on pukeutunut vitun perunasäkkiin. Ja siellä oli varmaan niinku kaksi tyyppiä, jotka oli vaan silleen, että ai mitä sä sanoit Nova? Mun mutsi käyttää tommosia vaatteita. Pukeutuuks mun mutsikin sit vai perunasäkkiin? Nova, mä luotin sun, miksi sä teit näin? Ja mä luin niitä kommentteja vaan ja mä olin vaan silleen, että okei, mitä helvettiä, mun on pakko tehdä tästä videoa, koska tän pitää loppua. Ja samaan aikaan jengi meni mun videon kuvaukseen, paino linkistä, että ne pääsee siihen lyhyt elokuvaan ja jätti disliken ja sanoi, että tuli Novan kautta. Ja niinku, mä olin vaan silleen, että okei, tän pitää loppua. Ja tää lyhyt elokuvan tekijä, tai se itse Matias, joka näytteli siinä lyhyt elokuvassa, ketä oli päänäyttelijä, tuli puhumaan mulle IG-diressä ja sanoi mulle, että hei, voit sä poistaa tänne, että niinku, silloin kun mä tein tän videon ja mä latasin sen YouTubeen, mä sain siitä paljon vihaa, ja just kun se on ruvennut laantua, niin mä saan siitä lisää vihaa, koska sä teit tän videon. Ja mun on nyt pakko sanoa kaikille, että kun mä teen näitä reaktiovideoita, se ei ole mikään henkilökohtainen hyökkäys kenenkään kanavaa kohtaan. Mä en halua, että sen videot niinku dislike-bombataan ja sen videoihin jätetään ihan helvetisti dislikejä, paskoja kommentteja, vaan niinku, jättäkää se video rauhaan tai jättäkää tykkäys tai jakakaa teidän mielipide rehellisesti siitä videosta. Tai niinku, jos se video, mihin mä reagoin, on teidän mielestä paska, totta helvetissä te voitte mennä pistää sinne kommentteihin, mitä te vaan haluutte. Totta helvetissä te voitte jättää dislike, jos teistä tuntuu siltä, että se video oli paska. Niinku totta kai, niinku, se on teidän mielipide sitten, ja tälleen näin niinku, jakakaa teidän mielipide ihmeessä suoraan siitä videosta. Mut älkää menkö dislikee sitä videoa tai jättää paskaa kommenttia siihen videoon vaan sen takia, että joku vitun Nova pelivideo teki siitä reaktiovideon, koska ne on tehty viihdyttämistä varten, ja tälleen näin. Eli melkein kaikki, mitä mä sanoisin videossa, on niinku läppää ja tälleen näin. Tietenkin jotkut asiat perustuu oikeisiin mielipiteisiin, mut se ei oo silti mikään henkilökohtainen hyökkäys kenenkään kanavaa kohtaan. Mä vaan ilmaisin mun mielipiteen julkisesti videolla. Esimerkiksi niinku se tyttö, joka puhuu 10 asiasta, mitkä ärsyttää jätkissä. Se ilmaisi sen mielipiteen julkisesti videolla, ja mä reagoin siihen videoon, ja samaan aikaan, kun mä heti mun mautonta läppää, minkä tarkoituksen on viihdyttää, samaan aikaan mä ilmaisin mun mielipiteet sen videosta. Ja mä en kadu sitä ollenkaan, että mä tein niin, niinku, älkää käsittääkö väärin. Se video, mikä mä tein siitä tytöstä, mun mielestä siinä videossa ei ole mitään pahaa, mutta onko se väärin, että sä meet jättää disliken jonkun toisen videoon, vaan sen takia, että Nova pelivideot teki sit reaktiovideon. On. Mut onko se väärin, me näyttää dislike jonkun toisen videoon ja jakaa oma mielipide. Ei sen takia, että mä reagoin siihen videoon, vaan sen takia, että joku katsoi mun videon, missä mä reagoin siihen videoon ja ajattelin, että okei, tää video ei oo musta muutenkaan kovin hyvä. Ja sen jälkeen jättää dislike siihen tai kommentin. Ei tietenkään vittu, jos sä teet videoita, sä oot avoin kritiikille. Niinku ihan oikeesti. Mutta tota, mä toivon, että mä sain selvennetty edes muutamia juttuja tällä videolla, koska mä tuun tietenkin jatkaa näitä reaktiovideoiden tekemistä ihan helvetin paljon. Näitä tulee olemaan siihen asti, kun mä teen videoita, niin kun niitä tulee olemaan ihan helvetisti. Mutta tietenkin samaan aikaan tulee olemaan paljon storytime-videoita, ja mä rupean tekemään niitä lähiaikoin paljon enemmän. Ja mä pidän ehkä pientä taukoa näistä reaktiovideoista ja tälleen näin. Ja jos teillä on jotain ehdotuksia, että mitä te haluatte niiden videoiden tilalle, ainakin vähäksi aikaa, niin te voitte ehdottaa kommentteihin, mä arvostan sitä niin paljon. Ja tota, joo, mä toivon oikeesti, että jengi nyt tajus. Luojan kiitos, 99.9% teistä tietää, että mun videot on tehty viihdyttämistä varten, enkä mä oikeesti vihaa ketään. Mutta tää video oli periaatteessa niille, jotka luulee, että mä oon vitun Hitler, ja että mä haluan tappaa puolet maan ihmisistä. Ja
Tämä video oli myös niille, jotka ajattelee, että hei, käykää hyökkäämästä kanavalle, jättäkää dislike ja tälleen näin. Ja joo, eli mä toivon, että tykkäsitte tämän päivän videosta. Mä toivon, että teidän päivä on mennyt hyvin. Ja joo, me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!